No, kotisivukoneesta on ehdottomasti hyöty siinä, että saa tosi kivan näköiset sivut ja tosi helposti. Mä oon Tiia Kulta ja täällä Varsinais-Suomen alueella teen sisustussuunnittelua. Kultaisia sisustusunelmia on mun yritys. Ja mä oon tämmönen aloitteleva sisustussuunnittelija ja sit kun mä oon yrittäjä ollut jo tosi monen vuoden ajan sitä ennen, sitten tuli vähän semmonen, että no, katsotaan, että pärjäisiköhän tälleen, että tee itse ja säästä. Mä valitsin Zonerin, niin oli se niin kuin tärkein syy oli se, että he oli kotimaisia. Et siitä lähdettiin raakaamaan sit näitä vaihtoehtoja ja heihin päädyttiin. No, kotisivukoneesta on ehdottomasti hyöty siinä, että saa tosi kivan näköiset sivut ja tosi helposti. Mä oon vähän tämmönen askartelija. Se oli ihan silleen, mä olisin voinut tehdä sitä monta päivää. Ja kyllä se varmaan menikin ennen kuin sitä sit uskasi painaa sitä julkaisen nappia, niin aina vähän käytiin fiksaamassa jotain, mutta se oli tosi koukuttavaa suorastaan, että siinä olisi voi olla vaikka ihan ammatin tykkääkin, että se oli kyllä tosi hauskaa. No, mä tykkäsin siitä, että pystyisi tosi paljon muokkaamaan ja sitten se, että siellä oli niinku valmiiksi oli vaihtoehtoja ja sitten niitä pystyisi muokkaamaan ja sitten pystyi tuomaan kuitenkin niitä omia juttuja. Et se oli mun mielestä vaan tosi monipuolinen ja mitä siellä on nyt käynyt katsoa, sit kun on kotisivut on valmiit, niin sitten myöskin siellä on niinku vaihtoehtoja, että hei, millä sä pystyt parantamaan tai muuta, että on semmoista niinku, että aina riittää tekemistä niin sanotusti ja työkaluja. Ehdottomasti suosittelisin muillekin yrittäjille ja just sillä, että mun mielestä oli tosi helpot käyttää, että ei ollut kyllä niinku mitään negatiivista sanottavaa, että miksi en suosittelisi.